Laitat se B-kulle vitu viestiä. Katsottiin, että saat lähteä saman tien silleen jakas. Irma suolaa ja... Mä ottaa tätä vähän tänne päin. Jos taholta kiinni niinku tähän. Hei Irma, näytä sen profiili. Mut ei meillä tullut match, ei oo painanut mulle sydäntä. Niin vasta sit voi nähdä vaan. Joo, koska jos näet sitä sen kuvaa? Ei. Tuolta voi niinku hakea. Mikä kuva sillä oli? Mun mielestä sillä oli joku semmonen, olisiko sillä joku valkoinen lätsä siinä? Joo. Mä muistais enää vittu tosta Hei, niin mä voin kauan. sanoa ketä. Topo, tai siis 13, 9. Mikä? 13, 9, 17, 19. Ja sit toi, mikä ton on 2. 1. Joo, just se. Yes. Punaisen. Mä en niinku yhtään. Jonka ne? Sininen numero. Siellä. Se menee. Vastaan. 33. Mihin seläs noi numerot? 8. Kutonen. Kymppi. Joo. 1 puuttuu. Jos laitoo kalju tulla. Voiko loidis tiedä mitä tästä mä verran patterin? Juon nyt taas silleen yli 2. Ja sitten jos mä en oo taas syönyt. En oo taas syönyt tänään mitään muuta kuin smoothien ja yhden semmosen Okei. munarisipastan ja niin. Lupaat, että syöt Joo, ja sit kunnolla, me koska mä pikkikseen valuu. tästä vielä. Okei, syöt sä siinä? Tästä Joo. se ääni tuossa kamerassa. Siis siinä mä kysyin vielä tarkoituksena. Että onko äänet? Se on sit hyvä, että täällä on tästä. Koska mä en halua, että sä oot huomenna samassa darvas kuin vittu viime Joo, sunnuntai. siis nimenomaan. Siis mä menen pikkikseen. Siellä on jotain keittoa, niin mä vedän sitä. Nestemäinen, nestepitoinen päivä. Keittopäivä. Aurinkolasit täällä. Jaksaa pois. Siis Irma, oot sä ihan varma, että se oli Ben? Joo, olen. Kuinka varma? No, vittu, Mä en kyllä ole varma, tiedän, tuliko millä mullakin se vastaan, mutta mä muistan. Oikeesti? Sun pitää tsekkaa sen luuri. Kauan teillä on ollut juttu? No ehkä just joku vitun 3 viikkoa. No, mutta se on hyvä, että se ole just Sä poistanut oot silloin. Niin se on ihan varmana poistanut se. Mut eikö se ole silleen, että jos sä lataat se appi uudestaan, niin sieltä tulee ne kaikki samat vanhat jutut, eiks niin? Mä en oo ihan varma, koska mun mielestä se menee silleen, että kun sä voit, kun jengi on tehnyt uusia periaatteessa kanssa tonne, niin että se on vissiin, että jos poistat sen, sit sä menet uudestaan, niin sit se periaatteessa yhtyy. Ehkä. Nehän sanoo, että jos sitä ei näe siellä, niin mä oon vaan silleen, mitä vittua. Miten teillä aina alkaa toi tää juttu niinku uudestaan, kun te ootte niinku vitu Siis hyviä helposti mä frendejä, lupaan, mä tuleeko se sanon- niinku känni-ilta, sitten panette sitä, ootte Nyt se sillä joutuis aamulla. pitkään niissä, mä ostin vaan penkulla. Heuski, mä sanoin 1,5 vuotta sitten, että mä lupaan, että menette naimisiin ja mä oon edelleenkin sitä mieltä, että menette naimisiin. Jos mä en saa kutsua, niin mä oon vittu Tiedän, vihainen. se on se Irman ääni ja siellä mun takaraivossa huutamassa, koska te menette naimisiin. Jos mä en saa kutsua häihin, niin vittu tulee turpaan. Et sinä saat saatana ainakaan. Ai mitä? Et sä tulla ainakaan. Ai en saa! Paista vittu. Niin nää kun Irma pitämässä kännissä joku maljapuheen. Niin, älä Mä sitä sanon, nyt- että 22 vuotta Mä olin oikeassa. Irma, lähde menee. mä nyt vittu täältä. Mut niin mitä olitte niillä selvinpäin? Ja sitten mitä? Oli 16. Vittu kun noille ei oo noita saatana numeroita toisella puolella käynyt ympäri. Vai seuraalla peliä sulle silloin, kun... Käynyt ympäri. Onks toi niinku ihan sallittua, että ei vitu sepästä? Ja nyt mä hävitin kuka se on. Passi. Onks kutonen vai kasi? Ei kun ei. Se on kutonen. Kiva.
hyvä juttu. Kymppi! Käsi! Ei sille nyt vetoi. Kari, hei, kuka tuli meidän kouluun hei? Teillä on edessä numero. Mikä tää nyt on ikinä? 10. No niin, kiitti. Siis se mikä meni sisään. Joo, just niin. Loppuun asti. Yksitoista ja 14 heidät. Hei. Mitä? Näyttikö Joo. heidät? Hengi toi Jesu. Pus. Mä en oo koskenut niitä, tai niin ei voi kirjoitettua. Tässä oli joku saatana loppuun. Joo. Kymppi, tuppi. Teillä se 5-5 on muista koskenut. Se on paha, tietsä, koska tosi usein kun ihminen heittää, niin se lähtee kävelemään takapäin. Ja sit se pitää mennä sitä seuraavaan hyökkäystä. Niin, älä, ja sit mä oon silleen, kuka vittu se mun mielestä. No kuka tuolla teki äsken, kun mä oon väittänyt sitä yhtä. Halu levy, halukseen! Oottokaa. Jossu. Vaihtuu jos menee. Aina. Okei. Timo. Oikeesti toimii tää avamiikka. Aina perkele hyvä kun sanoit, mun pitää laittaa Jessikalle mutsin tilauksesta. Tää toimii kyllä, jos huomaat, että se vahvemmat kun laittaa tähän. Huomaat, että on kyllä vahvemmat kun laittaa. Ainut mikä tässä oli paska oli se, että toi korkki hajosi. Ja tää ei mene kunnolla kiinni. Tää nyt paska, tässä on vaan toi korkki hajosi. Joo. Tai tiedät sillä, että on tää niinku huono materiaali tai muovi, koska tää tiedät, että se haluaa oikeesti yli puolet mun meikkipussiin. Kun toi meni kunnolla kiinni. Mutta toi sisällys on niinku sillä oikeesti toimii. Nostin. Tästä mun meikkipussista Ui, soka. Siinä varinen toi pipa. Niin on, mutta on mun meikkipussa tällä hetkellä. Jos sä et lähennä mulle paljon paperia siitä, tai jos mä voisin vaan kirjoittaa johonkin nurkkaan tai Joo. yksi virhe. Näit sä oliko Anssi äsken, joka teki kori? Nyt kunnolla! On, ja siksi mä hävettää, kun mä en ihan varma, että oliko se Anssi vai. Puhetta tossa! Laittaa. Joo. Ile! Kysy sitä. Joo. Kuulen sen virhe. 13. Sitten on 3. Joo. Molemmilla. Sitten ole enää ollenkaan noin, että sä voit laittaa siis pelaajakohtaisesti virheet. Sä oot jäljessä jo viimeiseen pariin vuoteen, me ollaan joka ikisessä Jos mä mietin, Sanoin siinä, että viimeiseen 4 vuoteen ei oo toiminut.
Ei fiksaa tätä. Me valittiin suoraan hallitukseen. Oikeesti? Ei mennyt perille. Ei mennyt läpi. Ei Ei mennyt läpi. kiinnosta. Ei oo varaa. Laittoin. Neljäs joukkuevirhe. Meikä kävi salilla aamulla. Kyllä, en usko. Hyvin. Hei vitus, kun mulla on kaikki salikamat messissä. Näytä muksista. Kun vittu näyttäis muut, koita ihan se. On vittu hemmeta on se. Se on se homma. Markus. Jatka, kuka sulla on? 3-3. Timo, kuka Sillä vanha, että sä heräsit tänään. Hei vittu, kun mulla tuli matchen kaa. Henna, mulla tuli match. Haista vittu. No ei oo ainakaan homo. Pistä teidän Tinder oikeesti. Ei vittu, terkkuu sille, joka katsoo ton filmiä ja kuuntelee näin sitten. Vittu tylsää täällä toimit siellä pöydällä. Niin Irma koko toi joukkue. Joo, terkkuu. Mikä jengi toi on? Joku pusu. Pusu. Eiks toi oo Tupon kamera? Ei. Ei vittu. Siis mikä toi vastustaa jengiä, koska jos ne on pantaut, niin ihan sama mutta Siis mikä jengi se on, Heuski? joku push-basket. Pussi hyvä. Toisaalta ehkä vähän parempi, että ne kuuntelee meidän juttuja, kun ne ei joudu näkemään meitä joka viikonloppu. Niin älä. Taisi olla, jos toi mikki jotenkin tonne eteenpäin. Ainut mitä me ei voida tehdä, että ei voida miettiä, että kuka on hyvä näköinen, kuka ei, koska vittu ne kuulee. Mulla ei oo nyt mitään Toivossa on hyvä virhettä elää. oikeesti. Onks noilla nyt 5 joukkoa? Se oli 5. Se oli 5. Kyllä, kyllä. Onko Henna 14 paikassa? Eikö se oo tuo Ekon sako? Onks pisteet ihan 17-20. Vaihdetaan mekin jatkossa. Kun se menee just kentällä on 10 ja 14 vai? Nyt kun mä keksin 14 vai? Ota paino! 14 vai 33? Mä en tiedä, kun noista on 33, kun on enää edes näitä numeroita. Kato Selkän. Nyt se on tässä. 14 on, tiiätsä? Heuski. Mitä? Sun kanssa samaa mieltä, että on 14, jotka on ihan siltiä, että sä tissis Sparta. Jäbältä. 14. This is Sparta. No eikä vittu näet. Mitä nyt vittu teillä on? Juostaa! Anssi oikeesti kerrankin kentällä ihan silleen monta minuuttia. Paras peliin. Sieltähän se lähtee vaihtoksi.
Mistä toi lähti alun En perin? mä tiedä, mutta se kyllä vähän vaikuttaa tai silleen, että se on semmoinen. Ja onko toi interketä, että jos yrittää pitää taikoa yllä? Ei, mutta se Poliisi. ei vaan sulla, että se etsii vaan jotain tyttökavereita siellä. Tyttöpoliisifrendejä. Voit sä käydä heittämään sitä, ois suunnissa. Ja tiedätkö, me just puhuttiin sunkaan viime viikolla, että se olisi ihana, jos se olisi homo kaveri, eli vittu tossa. Todella jäistä Joo. Nyt se on. Tuolla oli vähän 8 jätkää silleen, mä en näe mitään näkyy vaan sun korin. Heuski, kävit sä alko? Kyllä. Ja mennään sitten tuohon Ekulle myös. Ai meet. Ehkä. Monen aikaa. En mä tiedä. Onks Ekun bileet? Ei. Siis se on vaan istumassa siellä yhden friendin kautta takkaalla ja siideriä kuulemma Sidu. Missä siideri? Mulla tulee aina mieleen se mainos. Mikä mainos? Se on R-mainos joskus 5 vuotta sitten. Missä siideri? Jossain futiskentällä jotain jengiä. Muistan. Jees. No niin. 6 basket. Joo. Tuo ilmoilu täällä ei oo huono. Joo. Okay. There was only 3-3, but you put already this, I remember. So one foul was not there, but it was there. Yeah, it was my fault. Yeah. But they complained, oh, there's only 3. It's also because it's a little slower, but well, yes, there was one missing, but Okay, but now we can... yeah, of course. Odota! 40 sekkaa. 6 basket. No niin, Henna tahdis. Tahdissa. Siis mun tahdissa. Ilmoita sitten, et sä kokonaan toista. Nähtävää. What? Mitä? Häh? Kusen kuusen. 26. Kuulosti ihan pussi. Käänny ympäri, Jouko. Mä hämään nyt oikeesti. Ei vittu, kun mä en näe vieläkään. Siis tää. Joo, tämä. On. Tossa samassa. Eikö se oo se kybä? Koko ajan. Vieläkin. Se on se kybä. Edelleen. Se oli ysi. Niin noin. Mä en tiedä miksi mä nyt on niinku tässä matsissa alkoi häiritä se, että niinku koko on tai siis se kahve on niinku punainen. Mä koko ajan jotenkin katson, että se on vieras, kun se on punainen, että sillä koti on vihreä. Joku aika aloittaa taulukon. No.
hirveästi kaikkea täällä. Tommonen treeniohjelma. Ajattelin, että voisi vetää. En oo vielä testannut kyllä. Ehkä ensi viikolla. Niin. Siinä on niinku 3 päiväksi. Maanantai vetää vaan aerobista. Sitten siinä on niinku, kun siinä on jaoteltu. Tiedätkö, kun me ollaan puhuttu Miron kanssa muutenkin, että aina käydään siellä, voi oikein silleen tiedä mitä tekee. Tai ne samat jutut vähän silleen. Että olisi kiva, että oikeesti joku tiedätkö, ihminen, joka tietää, että niinku tekisi jonkun, mutta kyllä se toista tyyliä, tiedätkö, IL-nettisusta joku oli kysynyt siltä. Tai jostain, en tiedä mistä, mutta niinku joltain tyypillä kysynyt jotain niinku vinkkejä, niin se oli tehnyt se 3 päivän treeniohjelmaa, että voisi testaa. Mistä käytte? Siinä mun mutsin salin hyksissä. Pääsitkö ilmaiseksi sinne vai? Joo. Ja silleen saataisiko me siellä käydä. Mitä? Ja silleen, että jos saataisiko me siellä käydä. Niin, älä ei. Toivottavasti mitään tullut. Voisin sitä alkaa varmaan mökinkin salilla käymään. Johannes Vaikko. Ja nyt vaiheessa ja vaihaa Heikkilän kanssa Piestaran. Jotenkin tuntuu näköinen jengi. Todista. Joo, mä voin katsoa mitä nää tekee. Joo. Niin se on tullut yöllä. Ei vaan siis menee tämä. Niin se on tossa naisten kiinni. Jaa, 3 minsaa. Kävelykoulutuksensa. 40 minsaa sieltä. Joo, jos mä vaan tyhjää, mä vaan 30 minsaa pyörää. Mitä se oli? Mäkin voisin ehkä jopa pystyä tähän. Joo. Mitä? Mietin just, että pitäis varmaan alkaa rakentaa salilla. Ei nyt niin hankalaa. Eihän se oo. Havaa pääsis kato sinne asti. Sehän se lähteminen aina vaikea.
auto? Vai menet sä autolla sinne? No kun me menen varmaan penkulle aika. Et sä liity meidän seuraan? Mihin te menossa? Mä itse asiassa tiedän. Meille varmaan jakaa. Sit mä en tiedä. Mä puhuin tuon Jannen kanssa, ja liittyy kans seuraan jossain vaiheessa. Tilattiin, että jos mä Adamsiin vai? Dokkari. Joo. Tässä chilli, mä en oo ollut. Se on 2 kertaa. Mä kuulin, että siinä on joku rofla niinku yhteydessä. Voi olla. Mun mielestä olisi se, että siinä on vielä niinku yläkerrassa. Mitä siellä niinku on? Siis mitä siellä on? Onko se jotain? Eikö siellä ole jotain hausea? On siis silloin, kun en mä käynyt siellä oikeastaan pitkään aikaan. Viimeksi kun mä olin, niin siellä oli jotain tuttuja. Se olisi jotain Karimia ja noita ja sit sen Oton mä bongasin sieltä, kenen messillä silloin lähin. Ja semmoista niinku... Vittu jos siellä on jotain Siis silleen... hipsterijengiä, niin ei sitä Ei, mutta enemmänkin se on ehkä silleen, että siellä on jotain snoukkajengiä niinku. Mitä? Et enemmänkin just silleen, että siellä on just jotain niinku snoukkaajatyyppejä sit niinku jotain... Mä tiedän, että on vittu paha sanoa, kun mä oon käynyt se 2 kertaa. Jonnekin muualle kuin Namu. Eiks Namu enää hot sitten? Vittu niinku yhtiö. Nyt on silleen, kun siellä on vaan pelkästään niitä hinnoiteltuja juomia, kun siellä on ketään tuttuja duunissa. Kävin kerran, en oo palannut. Joo. Teidän kanssa. Se joku Vatikaani on pois suljettu. Kyllä mielellä. Otetaan aikaisemmin. Häh? Joo. Kuinka vielä se oli? Aaltapa. Onks niillä nyt 4? Joo, se oli joo 4. Ja aika lisää. 17. Ei kun tää on 17. Mutta esimerkiksi sillä, että voisi mennä vaikka sinne ei Vatikaaniin, kun siis sinne mikä vittu se on Adamsiin, sinne ei maksa niinku mitään muuta narikkaa. Oikeesti. Ja otat sinne maksaa 3 euroa sisään. Niin käydä siellä, jos ei siellä ole mitään, niin ottaa yhdet ja sit vaikka lähteä. Niin. Mun naapurissa niinku himan vieressä. Joo. Katsotaan mitä se on just jengillä, että jos porukka on kanssa lähdössä, mihin tai niinku, että just että jos jengi on lähdössä, että ne on menossa. Mä puhuin just ton Jannen kanssa silloin, kun käytiin siellä Siiderillä. No niin silleen, että Meeta tommonen säilyttely. kummat säikä heitte enemmän sitä, että mä oon silleen, että laittaa tota ääntä. Mut niin, kun just puhuttiin vaan niinku sillä, että mä vois törmäillä tänään näin, niin sit se otti soittamaan tossa duunissa. Sit mä neppasin sen kaduunin jälkeen. Niin sit se sanoi, Mitä joo, Henna pisteet? Mitä? 34. ai, sori. Kato, kun tulee virhe ja pisteet ja aikalisä, niin ei pysty kaikkea. Ei pysty kaikki. Tuo. Ei mitään. Katso vaan, että saa alas. Mä sanoin, että ajatuksen juoksu tuli suullisesti. Eikö se piti käydä? Mä kansin niin semmoisesta, mä kuulin ihan niin kuin se olisi voinut tötsä alas, mutta sitten oikein tiedä silleen mietin, että ei Se tötsä on. näin mä käänsin sen päästä. Niin oli. 3 oli just huutamassa. 3 henkilökohtainen. Joo.
jos ei ole jotain. Se kyllä näytti. Kun toi 17 vedetty tästä ikkunasta. Ai nehän tuli mahukka näppää virheitä. Aina korkea kaari. Vaihdat se? Se mitä sanotaan? Paikat valmiis jo! Viva! Hyvä Tero! Ainakin 5 min saa tauko. Eikö? Minä varmaan lopetan sitä. Aivan! Hyvä Tero! Haitto! Vaihtoi. Tero! Tero! Nyt se oikein toimii se. Tulipahan selvä, että se summeri ainakin toimi. Joo, kyllä se on toiminut jo pitkä aika. Se on viime matsissa, se ei toimi. Kyllä se toimi silloin viimeksi. Se oli silloin se ihan niinku... Se oli kuitenkin pitkä aikaa toimit se silloin se. Sellaista
muistaakseni Kisiksellä on uudet taulut. Mitä? Joo, tai siis uusi taulu. Siellä ei ole nyt enää sieltä oikealla puolella ollenkaan. Siellä on vasemmalla on iso taulu. Ja siis se on semmonen, että sinne tai niinku, ei ole vaan numerot, vaan se kirjoitetaan aina se pelaajan nimi. Siellä lukee vaikka silleen Jämsä, Huovinen ja sit siellä on niinku numerolle, että siellä lukee esimerkiksi silleen, että Huovinen 3. Että siellä ei ole niitä palloreita, vaan lukee suoraan se niinku virhemäärä. Ja sit se on niinku sininen se taulu. Ja sit se on tosiaan vasemmalla puolella ja sit noi on kans uusittu noin 24 taulut. Voit sä laittaa 21 tonne? Joo. Vapaa! Sitten lukee julkku sellaista. Joo. Sen nimi vai onko se on kaikille tuut leipää? Mitä ne on ollut muilla lukea? Mitä ne on ollut muilla lukea? Mä en näe mitä tuolla vasta lukee. Kaksi kättä, 2 leikkiä. 2 kättä, niin 2 leikkiä. Se johtuu. No. 8. 8. Aika just pelaa. 3. henkilökohtainen. Mikä jättä? 21. 3. Kohtataan äskeistä hiljaisuutta sen asiassa. Ja sen mä tiedän, että ei uskalla hengittää. Jep. Pisteen päälle. Hyvä. Valitaanko? 10. 5. Hei, 10. On niin huono, kun se menee vähän. 10. Siinä meidän pitää vasta pöydä. Tää on käännetty, ottakaa ne helvettiin, ei tuossa sanomista. Käännetty. No joo. Ja sit mun piti olla siinä netti mukana. Ja sitten mulla tuli 4 huntin lasku. Mä soitin sinne, mä sanoin, että anteeksi, mitä vittua, että mitä mulla voi tulla 400 €, että toi netti, että mulla on, se lukee liittymässä. Mutta et löydy sitä. Mikä ei löydy? Tää nyt ei taas toimi, tää vaihtaaks tää. Onks täällä vihreätty? Niin. Niin sitten se oli vaan taas, että joo, että okei, kun tonne sit pahoittelin silleen, että okei, että anteeksi, että meidän mokatia, että tää joku tyyppi on täältä unohtanut laittaa sen päälle, mutta että me nollaan nyt, ja sitten jotain mä saat yli hyvitykset, että seuraava kuukausi oli puoleen hintaan. Irma, teet sä alas. Niin siis tää kakkonen. Sitä voit vaan vittu unohtaa laittaa netin päälle oikeesti.
hyökkäysvirheet lasketaan joukkuevirheisiin, mutta niistä ei tule niitä heittoja, jos yrittää. Kolmas henkilökohtainen. Toinen 3. Ja lasketaan vaikka sit, kun tuut meille sen paljon suuria laukuja. Siis samalta tyhjentää toi suuan mun koko lonka, toi se veskari alkaa hajoilla, että se koko ajan alkaa. Tai siksi sulla on aina kaikki kuitit siellä. Se on vittu oikeesti. Ja vaikka se Saa se, sanotaan yli joku viikon päästä, niin silleen, että se on ihan samassa kunnossa. Mä oon se, mitä vittua, tiedätkö, kun yleensä menee mun mielestä maantieltä, että en mä halua kuittia. Mutta sillä, että esimerkiksi mulla on niin pitosti 5 tunnin senttisiä tuolla lompakon. Niin mä oon ihan pitosti. Lompa niin kuin päivää jo ihan pitosti. Ja mun heillä skidi heitti meidän, että sit kun sanoin, että euroa kahvirahaa tosta, niin se teki on vasta, että Joo, mä muistan. Oota. Älkää menkö vielä, kun ei näe sit, mitä se näyttää. Jaska. Iso. Tämä on 4. Joo. 4. joukkuevirhe. hetkinen, okei, tää on uutta, että noilla on vittu 4 tukolla jo yhtään vielä. Kysykää vaan. Tiedätkö, mä oon miettinyt, että joka aakos, kun mulla on autoskin noita kolikoita, niin pystyn siis 50 senttisiä. Pitäis laittaa säästöpossuun ja sitten tiedät, sä aina heittää pankkiin, että tulee se tilille suoraan. Jep, siis sillä, että sitä mä oon miettinyt. Joka silleen, että laitan säästöpossuun ne kaikki. Ja tiedät, sä kerrytään vaan sitä, että aina vielä kun niitä vittu kasaantuu tai kerääntyy tommonen kasa, niin vie ne aina, tiedät sä sinne vitun possuun. Tai sit oikein silleen, että vaan kerää noin kaikki vie ne pankkiin silleen, että ole hyvä, lasken noin. Kun pankissa on se, että ei niitä enää tarvitse laskea, niin kun siellä on erikseen se piste, että sä vaan viet kaikki massit ja sitten siinä on semmonen niinku läpinäkyvä pussi, ja heität ne sinne ja kirjoitat siihen päälle. Tai siis mun mielestä ne muista tulee siihen päälle, vai onko se silleen, että sit sä täytät semmosen lapun, mihin sä laitat sun nimen, sun tilinumeron, ja sit sä heität se sinne sisälle niitten kanssa, niin sitten tiedät, sä automaattisesti laskee ja ne tulee pari päivää päästä tilille. Ettei tarvitse tiedät, mennä jonottaa silleen, että niinku laskekaa nää. Okei. Taas tiedän. Onko siellä nyt 53? Joo. 53-42. Ihan aika lisäaikaa siirtää. Draw something cheap. Otaks tätä vittua laittaa siinkin tuhjalla? Ei mitä? Otaisi tästä piirustuspeli taas. Joo. Let's play. Anteeksi mikä? Se pitäis aina nyt kirjautua jotenkin. Mitä? Pitäis tämä kirjautua jotenkin? E-maililla. Mä ainakin menin. Miksi? Kaikki on väärin.
Henkilökohtainen virhe. Joo. Joo, mut Venä, odota. Voiko tää vaan vaihtaa tosta ilman? Ei voi vaihtaa. Varmaan yrittää vaan vittu tonne kentälle sille. Keskipapaleena. Mä silleen hei. Voi edes soittaa kelloa, kun se yrittää heittää. Mikä se oli se riisivieni, mitä Kristoffer juotti mulle? Mikä sen nimi on? Ai mikä? Riisiviini, mitä Kristoffer juotti silloin, kun me syötiin sushia. Onko se raki vai sake? Sake. Mitä syödään Riisiviini. Mitä? Mitä syödään sushinkaan? Onko se riisiviinoa? Viinaa. Joo. Ja kumpi se on? Siis sakea mun mielestä, mitä juodaan sushin kanssa. Joo. Okei, mikä on raki? Mikä? Raki. Kun sekin on joku riisiviini kai se. En mä tiedä. Menen riisiviinietikkaa. Minä tiedän vittu. Mä en eikin voikaan. Ai vittu, mä katson sitä pyöripäiväkirjaa. Siinä oli yhden synttäri. Niillä oli pullo tekilaa ja niitä oli joku 1, 2, 3, 4 vetämässä tekilapulloa. Ja ne ei ollut edes kännissä, kun se pullo oli tyhjä. Mä mitä vittu. Paljon sun prosentteja mietin vaan sitä, että on hyvittävää silleen, että hei meillä on pullo tekilaa ja sitä juotiin. Sitten yksi Elena on sisarissa silleen, että ei vittu, että meillä loppu juomat. Mitä vittua? Ei vaan niinku mennä sushin. Taas tiedetään mitä treenataan seuraavissa treeneissä, se on tossa voittanut heittää. Neljäs henkilökohtainen. Vaihtoi. Kolmas henkilökohtainen. Hei, pitääks tää nyt oikeesti vittu kieltäytyä? Mä laitoin vaan lisää. Set a password silleen. Se onks se? Se on varmaan vaan se, millä sä niinku kirjoitit tohon sisään sitten. Häirintää. 7, 8, 9 lasketaan, että pitää vastata. Mä mietin sitä itse asiassa yhdessä vaiheessa, kun mä tuijottelin tota ihan sika pitkään sinne. On läpi ihan käsistä tää homma. Jep.
Haluatte 24? Vaihdetaan. Joo. Voisiko lopettaa tää erän jälkeen? Mitä? Voisiko lopettaa tän erän jälkeen? Ensimmäinen virhe. Sellainen ero. Kyllä. Haluat tietää paljon nää pisteet. Sitä sentään järkeä. Vielä mitä muuttuu rikki, niin jotain koreja. Siellä ei yleensä Ollut tekemät koreja, ollut rikkomassa. Kato, 4774. 4774. Mitä? 4774. Tässä ottaa kuvan niinku 1 vastaan 5. Toisaalta ehkä pisteet ikään toimii. Toni vaan hotelli Vantaalla. Onko sulla kynä? Ei. Mä vaan kattoo, mä nuskaan. Sellainen ero. 6.34. Helvetti. Interesting. Yeah. They didn't even make any fouls. That was one. No, only one. Yeah. They made fouls and points. Yeah, it was And no then logic there. Only 4 free throws. Okay, hyvä. Yeah. Okay. Miksi tuo pallo ei ole tupia auttaa? Mennään. Seuraava erää mennään. Käy. Tämä on se kamera. Käy. Ottaa kiiskuskasti. Voin kirjoittaa tähän silleen, että semmosen pienen silleen 2. Ja sit tiedätkö, kun niissä on ne vanhoja filmit, semmoset palvelut, niin kirjoittaa siihen tietysti 2. Kuskus. Eräitä. Joka eräitä.
Katsotaan miten täällä toimii. Kirjoitin tuohon ylös. Roami 1. Kato sulle peli. Mitä se on? Roami mitä? Roami 1. Kyllä mä yritän piirtää sitä tekevää tällä. Niin toimi. Näin. Mikäs 12? 4. henkilökohtainen. Joo. Se kuuluu sukkaan. Kuulit siis. Se jotenkin kuuluu vielä usein. Mäkin huomasin vaikka Mikä vittu tää on? Carly. Ray. Toinen. Skolpit 2.13. Neljäs! Ei vittu, kasi. Käsi. Vittu käsi. Eli voi kirjoittaa, että se virhoittaa sillä. Taas sormet niin jää. Mä antaa mulla ulos, mä sain tuoteesittely. Ne? Siis mun näytteitä. Meillä on taas tuoteesittelykoulussa semmonen, se vilkastaa kertoo sit. Ei, se oli 11 virhe. Jos mulla on laittanut sitä, kun se niinku lämmittyvä rasva. Se on laittanut sitä. Niin sulla ei aluksi niinku missään, mut sit yhtäkkiä kun se oli mennyt saunaan, se oli tiedä pohjaa, kun tulessa silleen. Se laittaa sitä sulle, jos sä et mene saunaan, tiedät, se lämmittää käsin. Harmittaa niinku ihan mitä muuta. Tää on sormat. Se on jees. Varpaa. Vai vittu mä korkkaan kyllä heti kun pääsee himaan. Sitäköhän tämmönen päätös. Alko tekee mieli ihan sikaa siidari. Onks sulla se? Mitä sulla on juotavaa? Roseskumppa ja roseskumppasta 2,5 litraa fritsi ja sit 1 semmonen minifritsi. Ja sit 0,5 litraa viinaa. Tai siis vodkaa. Siis siitä vitun vanilja. Ja itse asiassa puoli pulloa punkkuukin vielä. Tänään juodaan. Plus paljon sulla vittu viinaa siellä sun viinakaapissa. Ei vaan siis ne just on ne mitkä viinaa. Niin siis yhteensä mulla on 3/4 punkkuu, 0,5 litraa vodkaa, 1 roseskumppaa ja 3 siideriä. Hyvä. Ja Jameson. Ai ja Jameson. Ei! Cheese. Jätset, mitä se tapahtuu? Mulla on viinipullo ja 1 siideri. Viimaus mä kelasin, että jos mä ehdin, niin tiedät, mä käyn kaupasta tappaa yli joku 1 siiderin tai 1 pissen. Hei, voit tästä ynnä vähän taaksepäin. Joo! Näin juuri hei. Tifo. Vielä. Tulossa. Vaihtuu. Miksu.
Mä kyllä nähdä toki. Joo, sitä mä kysyn. Ei, eiku joo. Joo, se Adamis vois kyllä käydä. Pitää kysyä paremman myyntipuheiden, kun mä harkitsen asiaa hoidoa. En mä Mulla oli luvannut puoliksi, mä lähtisin Jannen kanssa ulos, kun se oli se, että joo, että vois lauantaina lähteä. Sitten joskus, että mulla oli vielä eilen tänään vähän se, että mä tiedän läheks mä mihinkään. Sitten mä unohdin, kun se soitti, mä olin sen aina perkele. Mä olin luvannut pois. Niin se oli että se oli tullut Matlaa joku kutsu, että siellä on jotain meidän. Ei vittu. Aika monta julkkuu kyllä tossa jengissä, jos toi olisi. Olet sä joku mitään sponsori joku? Kuulostaa jotain huonolta, tiedätkö, silleen versio 7. Tiedä, voiko se olla huonoa versio 7, mutta siis silleen, että joltain juoruläheltä. Mä en sano mitään selvää tässä. Sitten kuulostaa joltain juoruläheltä. Kuka? Sinä? Teknoon lukee Julmen tossa selässä. Juukku on se Terkkareiden ilmestyy aina joka vappu. Mikä ilmestyy? Saaks se niinku noin? Vai nää siitä? Siis toi on just se toi Juukku. Siis ehkä niinku, tiiätsä, no ei oo jotain. Ota ilmestyy toi jostain, et niinku, et se on jotenkin silleen niinku niille lähellä. Siis Juukkus kanssa. Tai sit tää joku Terkkareiden jengi. Mä en lähti. Se oli 5. 5. Vielä kerran. 5. Te ota mitään aikaa, eli se onkin vaan oikeesti. Tää on mitään lentopalloa oikeesti. Ei. Jes. Sekä ääni tosta. Kattoo. Juurikin se. Kolmas henkilökohtainen. Se on 4 joku. Kyllä. Sekin vielä. Oli. Löytyisikö? Joo, kyllä. Selkää niin paljon. ADHD-kohtaus siirtyi sulle. Oppaa! Tuo on se. Mitä sä sanot? Vaikka ei. Mitä sä sanot? Ei, älä ole. Ei se ollut pelkästään se mitä se sanoi, vaan se oli niinku koko tilanne. Joo, hauska miettiä oikeesti, että näitä valmiita on meidän valmiita. Koko kentän. Mene kiire sitten! Nää on vitun jäätäviä oikeesti ratkaisuja sille.
Ei se mitään. Se on haluan aina. Eikö se niin, että jos et sä ite osaa, niin opeta? Heitetään. Joo. Mä en tiedä yhtään mistä on kyse kuulemaan, että jos et sä ite osaa, niin opeta muita. Mä menen tuon Anstikon sitä, kun sä on ihan vitun jäätävässä. Mä harhautus pari askelta, semmoinen vitun räkänen heitto, 0-3 sitten suoraan ylistä. Perseriikä. Sitten se lähtee takaisin mulla miettissä, että ei vittu, jatkaa sitä. Se on ollut meidän valmentaja, se tuli näyttäykin valmentaja. Ja yhtään vittu on surkeat tuloksia ikinä. Nyt on jäätävä. Voidaan kertoa taas hyvin, että miksi me lopetettiin korissa joskus. Valmentaa vanha juoppa. Mitä kuulit? Joo. Jos olisi pisteet mä tarvitsin jonkun niin sairaan hieronnan tähän väliin. Minkä? Sairaan hieronnan. Nimenomaan se pitäisi Tuli sairaan. sairaala hieronnan. Semmoinen on oikein ällöttää. Joo, siis semmonen, että tulee oksennus. Niin hyvä. Kyllä. Henkka. 3. henkilökohtainen. Hei, kenellä on 3-3? Ivanen. Joo. Voisiko katsoa tällä pääviinassa, kun sitten ei ole silti ihan varma, että meneekö se sinne. Voi kertoa, että toi ei aika varmasti mennä. Ei se ole. Et se vaan näyttää. No, en mä En mä niin ylpeä ole. Sä luulet. Mulla on helpompaa kysyä sulta, koska... Kato taas, 6-8-8-6. Ei vittu, tokaa kertaa. Niin, tiedätkö mitä? Meillä ei ole kertaakaan tässä matchissa käynyt silleen, että joku olisi niin 12-12. I know, koska sä et oo sanonut. No niin, kiitottaako? Täällä on 2 vikaa missään. Mistä tulee hitaat, kun pikat 2 minsaa, kun tehdään jotain virheitä. Muuten ei olla vielä alkaa vasta 2 sekan päästä. Niin. Se on totta. Muistan sen ikuisesti ihan vaan sen takia, että ne yhdet sanois jäi kisikseen silloin, kun tuli joku kori. Siinä oli just 2 minsaa, jäi silleen 2-0-0, niin se on kun tuli sanoa se, että hyvä, että sanoo, koska mä aina muistan. Ollaan ikuisesti. Jep. Alkaa tuli nöyryyttää vaan siihen. Samoin mä muistan ikuisesti sen, että tänne ei saa kirjoittaa allekirjoitusta. Kuka siitä saa? Ei kun niin siellä jossain siellä koulutuksessa. Niin, joo, siinä samassa. SN:ssä. No olisiko vähän tyhmää, jos joku allekirjoitus. Vähän vittu kuka tiedät, kuka siellä on ollut. Niin, Tai ei silleen, se ole mitään järkeä. tai jos ne on silleen, että okei, että onkohan tää tyyppi just pitänyt ottaa pöytäkirjaa. Varmistetaan asia. No ei se kyllä mitään sanoa, kuka se edes on. Kellään mitään tietoa, että kuka täällä on duunissa sillä. Älä. Mistä 3 siivari niin hirveästi on kirjoitettu ylös. Mulla on kyllä 89. Ei mennyt sinne vieläkään. 89, ei 69. Ah, Henna Messis. hyvä. Et niin, että ja nyt on 91. Laita se kellot päälle. Laitan. Hyvä. Eilen. 22.
vitun lohalla. Vittu mua ärsytti silloin juhannuksen, kun mä seisoin puoli tuntia se vittu kalankaa, kun Hennas koolasi sun mutsin kanssa kumppaa sieltä. Mä menen sisään, vaan Henna, sun piti tulla ulos, sit sä vaan jotain, niin? Mä oon silleen, että mulla on tää kalasta, mä oon silleen, niistä ja käännyn heuski mut siinä vai, oikeesti kiitos kovasti, kun sä saatiin tulla. Vittu, mä tässä kuolet oikeesti. Nyt juhannuksena. Ei toissa juhannuksena. Viime juhannuksen mä suostun enää ottaa kalaa sinne. Tässä oli, mä sanoin, ei kato, onks vanha tuttu Ilmakerma? Mä sanoin, että niin noita pinaattilettuja ajattelin, että olisiko mitä silleen. Mutta ei kalaa tälläkään puolella. Ei se voi jättää kyllä siihen folioon silleen. Sitä kukaan lintu syö. Ai pistää. Mitä? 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 Mitä sanoit? Et kyllä se voi jättää siihen folioon silleen ulos, kun ei sitä kukaan lintu niinku syö. Joo. Miksi sä sit seisoit sen? Joo, Henna oli myös niin vitun kännissä, että se oli meillä on kaikki paprikat, sipulit ja lihat loppunut. Niin. Ei kun lihat ei ollut loppunut, mutta paprikat ja sipulit ja kaikki salatitarvikkeet. Feta oli kuulemma loppunut, mä menin kattoo keittiöä, niin siellä ne kaikki oli siellä. Henna väitti mulle vittu kivekovaa, et ei varmaan kyllä. Ne kaikki loppunut. Mä syönyt ne tätä. Herkkusiedetkin oli mukaan loppunut. Sieltä ne kaikki Mä menin kännistä niinku tajunnut kun kysymystä silleen. Siis mistä tässä on nyt kyse silleen? No, yhdestä sipulista. Ja se aina puhuu. Vitutti se, tiedätkö, kun se kalan kaikki paska valuu tänne mun pitkiin käsiin. se on ikäväs kalan paska valuu käsiin. Oi vitsi, tuli kyllä taas eilen miettineeksi juhannusta, kun mä katsoin, mulla on Instagramissa se kuvakollaasi sieltä. Joo, mä itse asiassa eilen, koska mä laittelin Instagramiin kuvia, niin mulla on ihan hienosti kuvia sieltä. Kiitos. Kiitoksia. Dankeschön.